Mä itse vierastan sitä niin kuin tuolla dekkareissa ja poliisisarjoissakin näkee aika usein, minkä mä pyrin tekemään juurikin päinvastoin. Etenkin jos kirjoittaja ei ole poliisi, niin se usein menee siihen, mistä mä en itse tykkää, eli ne niin kuin tapahtumat on semmosia realistisia, mistä niin kuin voi lukea lehdestäkin, että näin on oikeasti käynyt. Ja sitten siinä se, että pitää itse päähenkilö taas sitten jollakin tapaa älytön sillä lailla, että itse kun poliisina sitä katsoo, niin vähän sillä lailla, että ei kyllä poliisityöstä ei välttämättä niin kuin ottaisi kysymys alkuunkaan, eikä niin kuin poliisin semmoisesta hengestä, mitä tuolla työpaikalla nyt yleensä on. Et mä itse pyrin tekemään sen sillä lailla, että niin kuin poliisityön kuvaus ja niin kuin henkilöt, kaikki hahmot siinä on mahdollisimman realistisia. Ja sitten taas ne tapahtumat on aivan päättynyt. Mä tykkään tehdä sen mieluummin niin päin, että lukija pystyy paremmin samastumaan siihen päähenkilöön. Siinä esikoiskirjassakin kuvaillaan hyvin tarkkaan se, että kun tulee tosi tilanne, niin ei niin kuin yksikään poliisi, joka niin kuin jatkuvasti on näissä tositilanteissa, niin automaattisesti tee näin. Vaan se niin kuin etenkin tuommoista vastavalmistuneet, niin kuin Hannukainen tässä elässä kirjassa, niin se miettii, että miten siellä poliisikoulussa opetettiin, että miten aseen kanssa edetään näin päin pois. Että se on niin kuin yhtä jännä tilanne kuin, niin kuin ihan kenen tahansa muullekin, että kun jotain todella rupeaa tapahtumaan. Et siinäkään mielessä niin Hannukainen ei ole tämmöinen perussankaripoliisi. Tai ylipäätään välttämättä tunne itsensä poliisiksi, niin kuten minäkään. Et se on vaan niin kuin työ, mitä tehdään. Kyllä tullut vähän kritiikkiäkin, millä tapaa mä kuvaan poliisityötä. Muistaakseni tämä unkarilainen taulu, sitä käsiteltiin jossain Radio Suomen dekkarivillassa tai jossain tämmöisessä, missä oli sitten dekkariharrastajia. Tässä kirjassahan niin kuin on poliisin tutkintaryhmä, ja sitten epäillään, että syyllinen niihin tapahtumiin, mitä tuossa kirjassa tapahtuu, niin saattaa olla jopa jonkinnäköinen vampyyri tai jotain muuta vastaavaa. Niin siellä yksi dekkari harrastaa niin kuin moitti sitä, että kirja on muuten hyvä, mutta tämä Karpin poliisityökuvaus on epäuskottavaa. Elikkä se niin vampyyri meni vielä läpi, mutta sitten tämmöinen normaali poliisityökuvaus oli hänen mielestään, että tämä on epäuskottavaa tämmöinen. Mitä mä niin itse näen joka päivä tuolla töissä. Elikkä on semmoista lepposaa huolehdittoa ja tämmöistä, mutta sitten niin hänelle se ei mene. Kyllä. Tarinoista ihan siis jotain. Jos on jotain mehukkaita tarinoita, kyllä sitä voi käyttää, mutta sitä täytyy muuttaa aika paljon. Siitä niin täytyy ikään kuin tehdä omansa siitä tarinasta. Et se mikä siinä on hauskaa siinä tarinassa, niin säilyttää sen, mutta niin kuin muuttaa sen jollain lailla kokonaan. Et kyllähän tuolla niin kuin parhaat tarinat niin kuin jotenkin tälle mustan huumorin ystävänä, niin nehän on noista sitten niin kuin kuolemansyytutkinnasta, kun on niin, kuin niin sanottu kroppakeikka. Ei ole mitään niin kuin rikokseen viittaavaa, mutta poliisi täytyy käydä paikalla, niin se on aika niin kuin hurja juttuja tapahtuu välillä. Mut semmoistahan ei voi käyttää, koska se on niin kuin se menisi jotenkin niin kuin mauttomaksi jo siinä vaiheessa. Mutta sitten niin kuin tommosia ihmisten kanssa kohtaamisia, niin toki niin kuin semmoisia tarinoita, mitä itselläkin on, niin olen käyttänyt, mutta on niin kuin muuttanut sen sillä tavalla, että ei tämä ihminen sitten niin kuin tunne itseensä ja kukaan tunnista häntä, eikä välttämättä tilannettakaan. Komiikan siemen, mikä siellä tilanteessa on, niin sen mä niin kuin säilytän, mikä siitä jutusta tekee hauskaa. Niin kun tietyllä tapaa semmoista omitusta viihdettä on sitten noin poliisikertoo ja vastaavat, mutta se on sitten taas erilaista, ettei se sitten kun ne on oikeasti tapahtunut. Se olisi vähän niin kuin kohtuutonta kannata niitä sitten niin kuin viihteen keinoin sitten. Mutta se on niin kuin mun mielestä niin kuin viihteen tehtävä, niin on se viihdyttäminen. Että jos ne haluaa tehdä poliisista niin kuin minkälaisen hahmon tahansa, niin
se on tekevät, jos on uppoa paremmin. Mm. Kyllä se on enemmän sitten niin, että on Paateron PR-koneiston tehtävä ottaa se kuva, että mitä tämä nyt oikeasti tehdä. Mm. Kuulun kirkkalaiskirjailijoihin, niin sieltä tuli sihteerille, että tuli sitten massapostilla tämmöinen lähetys, että tuossa on Tampereen ammattikorkeakoulussa on näitä yrittäjien opiskelijoita ja heillä on tämmöinen projekti lähdössä, missä niin kuin on aikomuksena kirjoittaa tuon mikroblogipalvelu Twitterin avulla romaani. Ja haluaisi tähän projektiin niin kirjailijoita apua, että löytyykö halukasta. No mä heti tietysti siihen suostuin ja sitten 2010 kesällä oli tämmöinen tvetta.kirja.fi-sivusto, mihin kirjoitin pari sivua muistaakseni alkuun tarinaa ja sitten siihen sain niin kuin yhden twiitin mittaisen jatkon kirjoittaa. Ja sitten niistä meidän tuottaja Esa Nikkilä valkkasi aina sen parhaan tai parhaat ja sillä jatkettiin sitä tarinaa 2 viikkoa, kunnes taas 2 viikon jälkeen viikonloppuna mä katsoin, että mitä siellä on tapahtunut siinä tarinassa. Ja kirjoitin seuraavalle luvulle alun, mikä jatkoi sitä tarinaa. Se meni näin, muistaakseni 16 viikkoa. Ehkä siihen tuli 8 lukuiseen kirjaan. Se oli tämmöinen oikeastaan ensimmäinen kokeilu, mikä tehtiin ihan omakustanteisesti. Ja se oli maailman ensimmäinen tällä Twitterin avulla. Paljonko siihen osallistui? Muistaakseni 500 ihmistä. En muista, montako niitä ehdotusta yhteensä tuli, mutta onneksi tämä meidän tuottaja oli siinä. Siinä mielessä niin kuin armelias, että kun siellä tuli tämmöisiä ehdotuksia, että Johanna Tukiainen kävelee huoneeseen, niin se ei niitä ottanut sinne välttämättä. Niin hänkö teki sen raakkauksen? Joo. Mikä joo. Ja mä sitten aina 2 viikon välein katsoin sen, mitä on tapahtunut, ja sitten kertoin sen pari sivun jatkoa.